nätisti. Veitsi ja rommi. Herkulle kun saadaan vaan nyt tänne. Ja ottakaa Vinssin kampi tarvittaessa, millä kolauttaa ottaa. No niin, se on varmasti. Varo ettei me vaatteisiin sitä verta. Nyt voit ottaa itekin huikat sitten. Kyllä se vaan... On siinä ruokaa jo. No. No, ei oo ihan. Kala auki. Tää Kari miettii. Syöksypä kieltä. Kiitos.